Raili Hulkkonen, miten kasvojen ilme raikastetaan nopeasti? Huulipunalla. Sillä saa aikaan myöskin erittäin tehokkaasti kasvojen kohotuksen ja sillä saa pirteyttä koko ilmeeseen. Aloitan ensin pohjustamalla huulet. Se on erittäin tärkeä huulipunan pysymiseksi. Ja käytän vahamaista huulten pohjustuskynää. Ja tätä voidaan käyttää myöskin huulten rajaukseen pelkästään tämmöisenä niin sanottuna nude-rajauksena. Ja pitää huulipunan paikallaan. Ja sitten huulet rajataan. Ja huultenrajauskynä on erittäin tärkeä huulipunan laittaessa tai sitä ennen. Se pitää huulipunan vielä, vaikka siellä on se pohjustusaine, niin vielä tämä kynä edes auttaa sitä. Ja rajauskynän väri tulee olla aika lähellä tuota huulipunan omaa väriä. Kynällä voidaan myöskin huulet muotoilla, jos tuntuu, että ylähuuli on kapeampi kuin alahuuli, mikä tietysti iän myötä usein tapahtuukin, niin rajauskynä on erittäin tärkeä tässä asiassa. Ja sitten täytetään huulet kokonaan. Sitten vielä edelleen edesauttaa sitä, että huulipuna pysyy koko päivän kauniina ja ei myöskään näy sitten sitä, kuinka paljon niitä huulia on suurennettu. Huulet täytetään huulipunalla. No, huulipunan laatujahan on erilaisia, on semmoisia pysyviä huulipunia ja sitten kosteita, että jokaisen oman maun mukaan. Tässä värisävy Addict-huulipunassa on tämmöinen syvä luumu, joka on yksi syksyn ihania värisävyjä. Ja huulipunaa ei kannata painaa paperilla, vaan se saa jäädä kevyen kosteaksi. Se on kauniimman näköinen. Ei kuivata paperilla.